Oikein mukavaa persjantai-iltapäivää kaikille armaille ja rakkaille kanavani katselijoille tasapuolisesti. Jaha, sielläpä muuten kuulkaapas taittaa helikopteri. Pörräillä. Niin se taitaa olla. Siellä. Tulee paatti. Vielä joku uskaltaa ajella. Kylmä, kylmä. Sinä siinä. Ethän vain suunnittele ilmapommitusta. Et. Keli on todellakin tämmöinen aika vilpoinen, niin kuin tähän vuoden aikaan kuuluukin. Katsokaapas mikä siellä on. Mikä on tämä sekalainen seurakunta tuolla? Tuskin olisi tarvinnut lähteä kävelemään tähän niin sanotusti lähemmäksi. Mutta tulinpahan nyt kumminkin ihastelemaan näitä aaltoja. Todellakin fridäy perjantai ja näin päin pois. Mutta ei tämän kummempia. Toivottelen kaikille, ketkä pelailette megalomaanisia voittoja. Ja upeita kotiutuksia. Itselläni pelit menneet vähän vaihtelevasti. Onhan sieltä jotakin tullutkin, mutta ei mitään semmoista merkittävää kuitenkaan. No, jospa se tässä viikonlopun aikana sitten kärähtelis ihan huolella. Jees, tämmösiä kuulkaas mietteitä näin perjantaina, niin. Toivottelen kaikille mukavaa viikonloppua, erittäin paljon onnea peleille, ketkä pelailette. Ja näin päin poikkeen, niin palataanpas seuraavan pätkän parissa sitten astialle uurelleen. Jentes. Jollain on ilmeisesti hivenen tullut äkkilähtö, kiirus, niin sanotusti. Siinä on sitä kuuluisaa pientä piirtoa havaittavissa. Ollaan lähellä, ollaan. Yksi tolppa pitäisi saada vielä siihen väännettyä, mutta nyt näyttää kyllä sille, että ei ole tulossa kerken tyyniä. Kuule. Ja. Katsokaa, kun siellä olisi. Siellä olisi pikkiä, siellä olisi vaikka mitään värejä ja X2 löytyisi vasemmasta nurkasta ja turhonen. No, mitä se sieltä vielä? Ja sitten päästiin karkaan nyt jotain herkkua. Onko siellä vihreille mestaa? No siellä ei ole. Siellä ei taida olla. Ai, mitä tää ei ollut? Hetkinen. Mitä ei ollut? Nyt en kuulu oikein. Ootas nyt. Ei ollut paikkaa. Vai oliko paikkaa? Taisi siellä ehkä ollakin paikka. Pahoitteluni. Nyt tuli kalailla semmonen errori. Kumarretaan. Kiitoksia. Kiitoksia. Ansaituille päivälevoille pääset. Kiitoksia. Sokeli. Pikkusen kärähti ees.